2023年1月、私たちはフィンランドの教育視察に出かけました。その様子を3回に分けてお届けしています。最終回となる今回は、インクルーシブな学校づくりを行う小中一貫校の様子をお届けします。本日はビヒティ市にある小中一貫校にお邪魔します。担当の先生からお話が聞けるそうなので、早速中に入っていきたいと思います。フィンランドでは障害の有無や人種、言語の違いにかかわらず、できるだけ多くの子どもが地域の学校で学ぶことができる環境が整えられています。今回訪れたのはヌンメラという町の小中一貫校です。この学校は2004年の開校当初からさまざまな支援を必要とする地域の子どもたちが通っています。約750人の子どもたちが通う同校では、教員免許を持ったスタッフが50人、その他教員をサポートする立場の指導員の方が30人ほど在籍しているそうです。障害のある子を支援するクラスはもちろんのこと、移民の子どもたちが言葉を学ぶためのクラスも存在するなど、誰もが安心して学べるインクルーシブな学校づくりに取り組まれています。同校で開校当初から勤務し、現在は中学部の教師代表を務めるピリオ・レバニエミ先生にお話を聞きました。Ennen on ehkä tullut silloin, kun koulu aloitti toimintansa, niin on, mutta joskus voi olla muiltakin alueilta, mutta pääsääntöisesti on meidän koulusta. Eli paljon tämmöiseen hyvinvointiin liittyviä asioita on. Sitten yksi tärkeä, minkä mä haluan myös nostaa, että oppilaat saavat tukea, yleistä tukea, tehostettua tukea ja sitten erityistä tukea, joka tarkoittaa sitten laajempaa. Esimerkiksi opiskelee pienryhmässä. Eli meillä on pienryhmiä täällä koulussa ja oppilaat voivat opiskella sen takia tarvitsevat oppimisessa tukea tai sitten sosiaalisissa suhteissa. Ja he voivat opiskella yleisopetuksen mukaan, mutta riippuen siitä, että mitä tukea he tarvitsevat. Tietenkin voi toivoa, mutta siinä on tämmöinen tietenkin semmoinen, että pitää ensin, voi olla lääkärin lausunto esimerkiksi, tai että koulussa havaitaan, että on tuen tarpeita, ja silloin se ei ole itsestäänselvyys, koska pienryhmän koko on 10 oppilasta. Eli silloin pitää saada esimerkiksi, jos siirretään yleisopetuksesta pienluokkaan, niin silloin pitää kaikki tuen muodot olla käytettynä. Ja jos se ei onnistu, niin sitten katsotaan uudestaan. Tämä on iso kokonaisuus, tämä tuen muodot ja miten tukea annetaan, mutta meillä on, niin kuin Suomessa pyritään siihen, että oppilas saa sitä tukea, tukiopetusta, mahdollisuuksia mukaan sitä on annettava ja oppilaalla on velvoite osallistua myös sitten siihen tukeen. 子どもの学ぶ権利を保障し、誰もが安心して学べる体制を整えているフィンランドの学校。実際にこの学校で生徒会の役員を務める4人の生徒に、この学校の特徴や今後の進路について話を聞きました。It's a good school, yes. Yes, It's safe, yes. Some may be strict, but Yeah. they're still like kind and helpful. It's just if we have like questions or problems, they just tend to help us all the time. And maybe if we're starting like a new project, a bigger project, then they also like advise us how to start and what to do. So, okay, what if you have a high study point? Then maybe you want to go a little bit far away into a better school. But you know, we have a great high school in here, so it doesn't really matter. But maybe some people just like want to change different people, new people, different environment. And high school gives you like
little bit more time than to think about it. yes, 3 years, and then you are going somewhere to study more. But if you take mikä oli vocational school, you have to choose what are you going to do after the vocation, like what work. But I don't know. It's such a big decision to determine what you want to do for the rest of your life, so it's kind of hard to choose. And all the high schools teach the same thing, but some are like a little bit specialized. harder, yes, and harder. But the same things are going to do. チャンネル登録よろしくお願いします。世界に先駆けてインクルーシブ教育に取り組んできたフィンランド。インクルーシブ教育の先進国として学ぶことが多い一方で、現場で働く先生からは課題の声も上がっているようです。実際に現場で働くピリオさんはどのように感じているのか聞いてみました。Mä sanoisin siitä, että silloin kun tämä koulu lähti 2004, niin me oltiin hyvin avoimia täällä ja avattiin sitä, koska ennen sitä, mä itsekin muistan kun olin opettaja, niin suhtauduttiin vähän epäilevästi siihen, että joku sai erityistä tukea tai oppi eri tavalla, eli kaikissa näissä. Joo, inkluusio on kyllä aika haaste. Nythän Suomessa lähdetään enemmän purkamaan sitä inkluusiota. Joka taas sitten, itse näen sen, että siinä on omat haasteensa. Silloin pitäisi olla myös ne resurssit siellä koulussa kunnossa tai kunnassa. Eli että meillä on tarpeeksi opettajia, erityisopettajia, on tukiopetusta annettava ja niin kuin ne resurssipuitteet pitäisi olla kunnossa. Ja itse näen, että toisinaan on oppilaan oikeus ja etu olla pienessä ryhmässä. ピリオさんのお話から、インクルーシブ教育を実現する上で大切なことは、子どもたち一人一人の学ぶ権利を一番に考え、必要なケアが全ての子どもたちに行き届く体制をどのように築いていくかを考え続けることだと気づきました。誰もが安心して学べる学校づくりのために、ピリオさんが大事にしていることについても聞いてみました。Silloin kun Kuoppanummen koulukeskus aloitti ja meillä oli pienluokkia, niin me teimme semmoisen esimerkiksi, että luokkanimi, esimerkiksi mulla on 8P, niin tehtiin niin, että se tulee etunimen mukaan tai sukunimen mukaan, se kirjain numeroyhdistelmä, vuosiluokka, sen takia, että ei tullut mitään erityisluokka tai joku muu, vaan kaikki oli samanlaisia, ettei se herätä niin kuin tavallaan sitä ajatella, ihmiset ja huoltajat olisivat ajatellut, että on niin kuin vähempi arvoinen, vaan kaikilla oli samalla tavalla. Me keskustelemme avoimesti, mitä pienluokka on, että on erilaisia oppijoita ja tarvitaan erilaista tukea, koska meillä on autismiluokka ja meillä on kehitysvammaisten luokat täällä myös. Yksi, mitä me tehtiin jo alusta pitäen, että oppilaita oli integroituna tavallaan siihen yleisopetuksen ryhmäänkin, ketkä pystyivät olemaan. Ja harjoiteltiin sitä. Esimerkiksi jotkut oli liikuntatunnilla rinnakkain, jos oli pienluokan oppilas 4. Hän saattoi olla käsitöissä yleisopetuksen mukana tai liikuntatunnilla, joku voi olla. Eli integroitiin tällä tavalla. Ja opettajat järjestivät esimerkiksi semmoisia tilaisuuksia luokkien kesken, että oli urheilukilpailuita tai luokan jotain omia juttuja, niin tällä tavalla tehtiin sitä yhteistyötä, että ne olivat kiinnittyneet ne pienluokan oppilaat myös samalla tavalla siihen tavallaan ikätasoon, ikäluokkaan. 最後に、フィンランドのインクルーシブ教育の成果と課題について、ピリオさんはどのように考えていらっしゃるのか聞いてみました。Mutta täällä lähdettiin liikkeelle siitä, että koska meillä oli niin laaja kirjo oppilaita, mitä tukea he tarvitsevat, niin lähdettiin vanhemmille avaamaan tavallaan sitä, että jokainen on yksilö, jokainen oppii eri tavalla, tukea saa ja tukea pitää ottaa vastaan. Ja se on niinku sen lapsen etu koko aika. Ja me yritettiin sillä avata niin, että oppilaat ei leimaudu, vaan avata sillä tavalla, että
vanhemmat ymmärtävät sen, että kukaan ei opi samalla tavalla ja me olemme erilaisia yksilöinä ja sitä tukea saa ja sitä annetaan. Ja nyt nykyaikana mä itse näen meidän koulussa sen, että meillä on oppilaita, he tietävät, että tukea saa, heille painotetaan koko aika, että tukea saa ja voi pyytää itse sitä tukea. Ja nyt se on ihan se lähti liikkeelle silloin pikkuhiljaa. Se vaatii aikansa ennen kuin ymmärrettiin se, että se on etu, se on kaikkien etu. Ja nyt oppilaat pyytävät tukea ihan itsenäisesti myös. Toki opettaja ohjaa myös pieneen ryhmään erityisopettajan kanssa työskentelemään, jos jossain oppiaineessa on haasteita. ということで、今回の隣の学校見学では、フィンランドの学校視察と教育の祭典エデュカに行ってきました。今回の学校の視察を通して感じたのは、フィンランドの先生たちが子どもたちに向ける眼差しと、日本の先生たちが子どもたちに向ける眼差しにすごく温かさという意味で共通点がたくさんあるなというふうに感じました。この動画を通して皆さんにも学びや気づきが伝わっていたら嬉しいです。今後も隣の学校見学では日本国内に限らず世界の学校現場を視察していきたいと思いますので、次の動画もお楽しみに。それではまた次回の動画でお会いしましょう。もいもーい。